Mä oon Darling Hellmeister. Ja mä oon Eve Obscura. Ja meillä on yhdessä myös duo Falsity Flux. Burleskista tulee yleensä ensimmäisenä mieleen korsetti, verkkosukat ja korkeat korkokengät, mutta se on paljon muutakin. Se on esittävää taidetta, joka yhdistelee tanssia ja teatteria. Se viihdyttää ja ottaa kantaa. Burleskin suosio harrastuksena on kasvamassa ja monelle siitä syntyykin elämäntapa. Burleskin kuuluu tosi tyypillisesti riisuminen, tai sitten voi kuulua myös pukeminen, mutta siinä leikitellään tosi paljon vaatekappaleilla. Ja sitten siinä on tämmöinen sanaton viestintä paljastamisella ja peittämisellä ja puhutellaan yleisöä sitä kautta. Helin ja Kristiinan burleskinumeroiden suunnittelu lähtee asujen pohjalta ja numeron tarina sekä koreografia rakentuvatkin usein niiden ympärille. He ovat molemmat vaatetusmuotoilijoita, joten he suunnittelevat, kaavoittavat ja valmistavat burleskiasunsa itse omalla työhuoneellaan. Jonkinlaisia pohjavaatteita, esimerkiksi rintsikoita tai kenkiä voidaan sitten niinku kirppareilta etsiä, että se vähän alentaa budjettia. Burleskia voi harrastaa kuka tahansa ikään tai sukupuoleen katsomatta, eikä riisuntuminen ole pakollista, vaikka se yleensä kuuluukin esitykseen. Burleski on leikittelevää kiusoittelua, joka ei ota itseään liian vakavasti. Mua viehättää burleskissa se semmoinen niin kuin flirttaileva niin kuin meininki ja se, niin kuin, että saa olla kontaktissa yleisön kanssa, niin kuin se vuorovaikutus. No mulle se on se puvustus ja se, että saa olla niin ekstra kuin ikinä haluaa, saa kimaltaa ja tulla lavalle valtavien päähineiden kanssa ja höyhenpuhkien kanssa. Burleskissa niin kuin mikään ei ole liian överiä.